Fiesta. Sen takia ajattelin, että jos nyt viimeistään po 2 aikas nukuttamaan. No, siihen asti jos kerkee pelata, niin onhan tässä sitten kuitenkin sellainen... Alkaa, että on mihin asti, kun on kuitenkin herännyt viiettenä. Mihin asti jaksa. Heti lähtee hyvillä kamoilla. Pelkkä assaltrifle ja sähköpistooli. Sehän on sit niinku win-win. On perinteistä hommaa. Kerennyt. Takaisin omalle puolelle katsomaan mitä täällä on. Vittu, sillä olikin vielä skeveri. Hetkinen, tuo ei oo skeveri, tuo on se yks paskaassa. No kuule, tappaa minut yhdestä. Pinko jollain kyllä ole. Siellä oli liikaa. Just kun me saan nuija, niin mut listitti. No, se oli ensimmäinen kuolema tässä erässä, niin ehkä tässä nyt ei voi hirveästi valittaa. Aha. No sit tulee 3 äijää taas kerran. Ei nuija kerkäs selkä. Mun omalla nuijalla vielä vissi. Paras meni sinne se nuijaukko. Vittu. Missä kaikki vihut? Mitä hittoa? Minä olisin maassa loivan singon. No vittu, niillä on just tuo asettais. Ja singon pitää. No ne. Niin on mies saa singoo. Tuo toisella puolella on vituustukko. Tuolla on sit, mihin siellä laitut, siellä on se nipu. Jääks ne joku vielä? Jäi. Kaikki oli se samassa rykelmässä.
Haluaks valoa? Ei, kun minä vaikassa, mulla loppu siinä. Hui vittu! Tulikin sinko. Tulee siinä. Hyvä. Hyvä, kun vaan roolit. Nyt jos päivä näet lähelle, niin täällä on skeveri ja valovekka maassa. No kun se skeveri on miu. No tuu ottaa täältä, on tää. Vittu väärä asia. Tuo. Ne on täällä, missä mie kuoli. Tulee ainakin yksi äijä vielä. Pääsetään pois, jos pääsi kenttä. Ne sai singo. Joo, meitä pois. Victory. Double kill. Let's get to skewering. Ballista killing spree. Me vittu vois enää paremmin mennä tässä. Kun mä en kansi hakkii tällä hetkellä. Siinä on siellä vihollista ja pakkolaissa on tää. Mie hittasin sitä ukkoa selkään. Ei varmaan puoli minuuttia senkaan, kun se juos, niin tällä vitu lianilla. Miten hauskaa. Haa, tein viimeisen tapokin. Mie en löytänyt ketään vissiin viimeisen 15. Oh. Just näin tos ihan lopuus jonkun peliin päättynyt, kun kerkäsin tappaa sen. Nyt meni hyvin. Meni oikeesti hyvin. Jolloin meni muuten hyvin, mutta en löytänyt ketään. Joo, yhdessä vaiheessa kans sanoo. Hei, 15-3. Aluksi tuli tappoja aivan jumalattomasti. Vilkaisenhan minun koodeita. 14-7. Ei paha. Mies saa enemmän tappoja, kuolin vaan 3 kertaa. Joo, siis minulle tuli aluksi vittu kaikki tappoina. Siis mies selvisikin sain hiton pitkään pelkästään sillä assault-riflellä ja sähköpistoolilla. Sää se ballistan, kill enemies with the skewer from far away. Mulla oli lopuksi skeveri, mutta mä en tosiaan löytänyt koskaan ketään, niin mä en kerennyt käyttää sitä. Ja sitten tuli vielä se no-scope samalla. Ballista ilmascope. Grapple distant enemy, tuli just joku. Vittu vaan suoraan se selkään, se ukko lähti juokseen johonkin kulman taakse, mie vaan sen Janikkaan vittu roikon perässä. Kyllä se kuuluu tehdäkin. Sitten ei muuta kuin valomiekan niskaan. Yhden kerran mie pääsin tekemään kombo, missä me vetäisin raplella alueen nuijalla. No, se on hyvä. Fiesta, paskakenttä. Mie tykkään kyllä tästä kentästä. Tossa on ihan liikaa, tois nipupaikka vittu se on. Se on toisaalta hyvä ja toisaalta huono. En mie tiedä, kun se nipu menee sinne, niin se on huono.
Miten kun menet sinne, niin se on huono. En tiedä, kun sinne snipupahkaa pääsee kuitenkin kiertää sisäkautta selkeä, ja sit sieltä ei pysty ampua käytännössä yhteen suuntaan, niin ei se loppupeleissä niin ylivoimainen oo. Minulla on kaski vielä. Ei tuota yhdestä punaisesta snipusta, mut yhden shotin ampui. Ei vittu. Se ei toi muka tappaa, ei tappohan se, jes. From the grave. No niin, sinko. Grapple shot obtained. Hail Mary. In my sights. Target spotted. Mikä mun sielee vaan vaan tänään? Ajan kun mulla on sielee olla, koko äijä kolkkas mut taas yhdestä kolkkauksesta. Double kill. Samaa homoa tappoi heti uudestaan. Ei. Ammu vissiin 4 panosta niitteristä ne räjäihin. Ei, mie en mahan näille mitään, nää on liian pahoa. Mie en pysty tekemään yhtään mitään näitä vastaan. Hmm. Tää Needleria tappui mut vissiin 3 kertaa putke. Ei kuulu kellekään, kukaan oma ei vaan tee sille mitään. Oho, sehän tuotiin sen kerrosta. 7-4. Se on luja ja sinne. Mie vaan kuolen koko ajan. Tää paljon killi, mut hän tappoi minut samoin. Let's find us some targets! Minun pitää sinun rakastamaan asian. Minulla kiinni. Ei, tuolle mustalle ukolle ei mahan mitään. Whiplash. Bruce. Sille ei mahan mitään. Se tappaa minun koko ajan uudestaan, eikä sit kuole ite mihinkään. Kaksi lippuun. Meidän piiloon urukka, mie en lähde sitä vastaan enää. Ei, ei näin lähde pysty kahdella snipuun. Ei valo mie. Mitä jos pääsin lähelle, sit kun riittää. En double killit tuota repulsorilla. Kaksi äijää rotko repulsaamalla. No mitä vittu tapahtui? Tää vaan lens niinku... Pätkäs vissiin nettiin hetkessä, tää vaan niinku teleporttasi ja muu.
Low on ammo. No scope. Killing spree. 12.9. Tapettiinko sut kaukaa vai läheltä? Läheltä. Jos saadaan tästä helun. Aina myös yhden tapaa ja yksi kuolla. Tappaa minua. 13.10. Ei vittu, nyt ei huonosti. Taas kaksi nipua. Vittu, koita näyset pärit. Tuolla on varossa, älä mene sinne, siellä on valomekka ukkonaamaisi. En saanut sitä. Mut sä menet sit siihen. 13.11. Ei valomiekka, niitille. Cluster luck. Kaksi ukkoa yhdellä naati. Löin nuijalla sieltit pois ja heitin naat perään. Threat sensors active. Double kill. Näin parannetaan koodit. Mistä se tuli? No, se on siinä. Nyt on paska taas. Varo, varo, mä sinne puhtaa tänne. No, en keren väistä. Ei valomeka korjaa laakella, se vaan tuli ja liiski, mutta onneksi joku oma kosti. Menet singo. No, sain koodenkin ihan korjattu tässä vielä loppuko. Vittu. 6.14, ei mene hyvin. Ei kukaan mahtu ole valomekkäillä mitään, se vaan tappaa koko tiimin. Siihenhän on itse just liian myöhä. Mhm, ei saanut tappua. Mie sain singon, mutta siinä oli lipas tyhjä. Mie heitin sen kaverin repulsorille kauemmas, mutta ei silti voinut mitään. Se tuli varaa peliä takaisin. No. Joo, mie sain ihan kooden kuntoon. Mie sain kaksi killing spreeitä, mitkä pelasti mun kooden. Ilman niitä mie olisin mitään. 16.14, no plussilla kuitenkin. Hei, mun parhaat medalit. Kaksi double killi, josta toinen tuli naatti double killi ja toinen tuli repulsor double killi. 4 kertaa double killi. Killing spree, whiplash, from the grave, bomber, killjoy ja reversal. Siinä vähän ne tärkeä. No mitä tää liittyy tuosta Doppler-repulsauksesta? Se oli vielä se paha tyyppi, joka oli tappanut mut 3 kertaa putkeen kuolematta, niin se tuota... heitin sen sinne rotko. Joo. Tätä mikki minulla on nyt näin saatana herkkä. Ei se ennen ollut noin herkkä. Se on pikkasen... Minullahan itsellään herkkyys melkein minimissä tässä omassa mikrofonissa. Ihan sen takia, koska minä käytän kaiuttimeen ja muuten se ottaa siunainen ja kaikuu sen tässä mikrofonista takaisin siulle. Se, aika hyvin se kaiunesto estää ylimääräisiä ääniä, mutta tarpeeksi kovan puheäänen telkkarin kautta se ottaa. Kuuluu nyt.
todella huonosti. Fiesta. Ennemmin lataat jonkun filtteri, ohjelmalta filtteri, jos ottaa ylimääräisiä ääniä. Ennemmin kuuntelee ylimääräisiä ääniä, kun kuulee liian hiljaisella. Kuuluuko nyt? No nyt kuuluu vähän paremmin taas. Joo, kun... Ei, jos mie laitan päälle ton... Sen... Mikä se nyt sanois? Filtteri, et se vaimentti meni, niin mikki ei toimi ollenkaan. En tiedä mikä Discordissa uikaan. Mennään sit näin. Tuolla uhku, meillä on pahaa tasa, minkä me spottasin. Joo, mie koitan kiertää. Hei, kato perkeä. Mie en pysty kurkkaa tää, et sillä on joko sinko tai snippu. Kato ois perkeä. Noniin. Eipä tullu itse kurkattu tuota nurkkaa. Se on ollut siellä kentää alusta asti. Hei, täällä on sulle pänssi. En mie tarvi nää ampuisen alas keveri. Alo vittoosessa, eikä kun Halo Infinitessä, se on aivan hirveä se pänssi, se oli jo heikko. Hei, mulla on vihollinen kyyvissä äkkiä. Aja vaan jonnekin, sä seinän vereä mun seinä, ei se saa sinun yhdessä tapettu. Tait se hoidettu sen. Sai. Vittu mikä homma, tää palaa jo tää tankki. Ei mut paras homma, jos joku riehuu siellä kyyvissä, niin ajaa jonnekin tuota seinän lähelle, sä vetää se siihen seinään. Sitä jytkylle. Nyt mulla ei ole enää aseet, mie lähden sille Banshille. Ne on tuolla sun takaa muuta kaikki tuolla niiden beississä. Tai siis meidän beississä. Joo. Meillä on sulla spotteri, niin se voit spotata porukkaasta, niin tuut lailla lähelle. Tietu tulee ylivoimaisesti tiimin paras tuolla tankilla. No totta kai. Tää on ihan ylivoimainen. Joku ei pelaa, se oli Valomeka kanssa täällä seisomassa tekemättä mitään. Nää kiertää jostain syystä minun. Ajat vaan ympyrää ympäri, niin kyllä sieltä joskus joku tulee vasta. Double kill vitu kaukaa. Me tullaan kyytiin, mutta se ei houkuta, kun se palaa se tankki. Lähde kertaa tuolta oikealta. Tulee. Ukko tulee viereen. Sille, että ne saa ammuttu, niin se käännät ne ukot pois niusta. Mistä tuo ampuu? Siellä meidän beississä on joku siellä snipuuttaa sen ylhäällä. Jos pääsit hoitaa sen, se ampuu minua. Ei enää pystytä sitä. Siellä nyt tuli jo loppu. Ei vittu mitään asia. Se et oo 3 kertaa. Aika kova. Gross.
us some room. Mitä on mahdollista? Hei, nyt kuoli joku niileri idiootti, pääsi yllättämään niitä. Sinne meni hyvä koode. Olisin halunnut pelaa koko matsin loppuun kolmatta kertaa. Kuole nyt perkele. Ei vittu, kolme laseella ei kuole. Neljä äijää hakkas tuota melkein. Kolme äijää. Mutta vittu kuulta. Jolloks niin puuttaa, mutta tuolla... Tuolla niitte spämmenin beissin luona. Menee tonne beissille. Sillä on skeber. Sieltä ja menee tuonne toiselle tornille. No, on niin tuolla. Olen sen. Ei tuu, nyt ei tuu sitä hyviä asiaa. Lähetään sitten tuon. Silleen se kuuluu tehdä, sen takia ne kuuluu, kun ne on tuonne siellä. Tuolla ei ole varmaan snipuu, tai jollain siellä pääsy snipuu. Oli. Ei oo enää. Our ammo reserves are low. No scope. Vittu. Lensi ite pois. Jos sulla on kovaa koolla. Parhaani teen. Enemies on me. Tag one. Shields are down. Enemy has an engineering victory. No vittu, takaa tuli sit just sopivasti. Valomiekkaa ei. Eikä vieläkään tuu se nipuu. Mä oon valannut meidän beissi. Ei vittu, eikö se mukaan kuollu vieläkään? Ei nyt jotain hyvää, kiitos. No, loppus nipuu. Mä olin just menossa sen selkään. No ota nyt se vittu. Ei voi kuolla. Tulee sinne, tulee. Me liikunnan autossa. Mun oli pakko lähteä pois sieltä beisistä. Ne yritys niputtaa minun sieltä koko ajan. Victory.
Ihan okosti se meni. 17.1. No vittu, me päivänäsi se, kun me tankista, niin 4 kertaa päivänäsi silleen, että päivänäsi kuoli. Jos meillä olisi semmoista yhtä hiton kuolemaa sille Needlerille, niin me olisi selvinnyt kuolematta. Mhm. Mulla on ikinä ollut tässä pelissä näin hyvää koodeita. Ei, me sain tuon legendarihelmetin Rekonin tuonne toiselle äijin. Haluatko se vaihtaa se käyttövapi, että se ton? Mä voisin melkein katsoa, mitä kaikkea me saan sille. Oottelen sen aikaa sitten. Mistä tuolta ja... Se on ilmeisesti tuo perushahmo. Mut kun minulla on tää Mark V:kin auki. Onkohan se tolle? Joo, sille se on. Mark V:lle. Minulla on sekin auki. Sanot vaan heti, kun on valmis, niin tuota... Siihen sitä laittaa etsimään peliä. Kyllä, miehet huuahtelee. Mä laitan näitä legendari-itemeet käyttöön tuon. Mie saatan laittaa sen vanha armori sitten seuraavan eventin jälkeen käyttöön. Sitten kun siihen saa sen irokeisin. No, tämähän on tää... Ei oo tää alkuperäinen, vaan tää Mark V. Niin, sitä mie en saa maksamatta taistelupässiä. Sellaisia meidän rahaa käytä. Joo. No. Mikäs tuo on tuo? Tuo ja tää on auki. Mutta näitkin alueen on ihan kiva. Oliko se irokeus tullut sinne kustomisessa valikko? Ei oo vielä. No, 3 legendaarista väriä, minkä ottais? Pitäisikö valkoisin, niin punaa teeman vai vaihtaisikö? Mitä muuta väriä sulla on siinä se? Legendaarille on tämmönen siniharmaa, kulta, vihreä ja sitten siniharmaa. On se varmaan kaikkein näyttävin niistä se kirjava. On. Joo. Sitten voi jää mennä. Muistit se vaihtaa se armor core. Mennään sulla onkin vanha ok vielä. No ainakin minun lukee näyttää uusi lukko tuossa. Okei. Okay. Varmaan sitten eräässä näkyy. Todennäköisesti. Toivon mukaan. Koska sehän pitää se korreti. Vittu, tämä on toi mikki. Tää pitää valita se skorreikki aina erikseen käyttöön. Se ottaa nyt herkäs toi mikki.
Ne kai tässä pelissä muuta mitään mikkiä sellaista. Mikin herkkyyden. Huomio. Sen miten tässä on push to talk -systeemi. Mutta se pelimikkisysteemi ei pitäisi vaikuttaa mihinkään muuhun kuin jos no niin, painaa push to talkia, jos se on päällä, koska eihän me pelin kautta toisemme kuule. Ei. Muistahan juoksena ukko pitkään musta ruutu. Joo, oli, niin juoksi. Hyvä kenttä. Ja paskat aseet, niin kuin minun tuuri. Ei sitä tiiä. Repulsori, jos saat, niin menet sinne repulsorin nurkkaan, vaan ottaa porukkaa, tulee sinne. Sitten sillä sinä saat jonkun listittyä. Ja minun tuurella se on aina niskassa joku valomiekka tai sinko. Siksi kato tutkaa, juokset karkuus. Totta kai sen pitää koko ajan vahti tutkaa. Sitä paitsi, jos sulla on valomiekka tai sinkon iskassa ja sulla on repulsori, niin sehän unelmatilanne. Minun lukko ainakin normaalissa paikassa. Sääli, niin jos juuri. Ei minulla ole repulsori. Mennään tunnesti suuhun. Onko sulla snippu? Sulla on hyvä kama. Mulla ei nähtävästi ole mitään. Repulsori ja nuija. Ai niin se ei ollut snippu. On snippukin ja nuija. Ei selkään tuli. Mistä ne nyt selkään pääsi? Let's find us some targets. Here we go. Vittu valomiekka. En yhtäänkään. Varmaan tappaa toisakin. Ei, ei kere minua. No niin, me varmaan otan sitten 17 kuolemalma yhtään tappua tässä pelissä. Ah, silläkin oli siinko. Silloin olisi ihan täys siinko tuolla siinkolla. Tuossa vei nuut kaikki panokset suoraan Spävenille. Silloin on tuo paskaas. Minulla oli tuo paskapallo, se meillä ei tehnyt mitään. 4-1. Kyllä tässä nyt käy just silleen, niin kuin me pelkäsin. Se menee 17-1. Ei, minulla on siinä. Vain tapoa, mutta vain koska siinä komessa tappoi itsensä, se laski minulle sen tapoa. Ei me hyvin. Otat se repulsausta. Sinun pitää mut olla ihan tässä, kun se repulsaat, että ne lentää tuonne alas. Tässä mun alapuolella ukko. No, mihin lähden liikki. Missä kaikki? Kukaan ei kuolla. Kaikki neljä samat rytiä, missä kaksi patia.
Tain yhden ukon, mut kuoli heti nuijalla. Ei, tästä ei tuu yhtään mitään. Ei mene niinku äsken. Tää onkin tällainen päivä, että joka toinen kerta tulee kunnon tappoputki kuolematta. Ja sit kuollaankin ihan kunnolla korvauksena. Mhm. No ei jumala, miten mä pääsen noin nopeasti karkuun. No se oli nopea. Vastu mä tässä, että tätä pelistä löytyy. Kiitos. Ei, sillä oli kiva lomikko. En ehkä. Ahaa, heitin repulsorille jonkun tasalas. Nyt se on vihainen, nyt se janoaa kosto. Oikeassaanko joku sen listitty? Jekoit. Ei jumalauta, miten noi pääsee taaksepäin noin kuvaa karkuun, kun ite ei kerkeä tekee mitään, kun nyt tulee valomiekka. Tosi valomekalas niputtaa, niin se sinko löysi, mutta mistä se sinko aina miuttaisi? Nyt siellä on 10 repulsausnurkalla, niin on kuollut. Me oltiin siellä ihan hittoa pitkää ukkoa, kukaan ei tullut, sinne on itse asiassa koko tiimi siellä. Valomekka ja sinko. Ei mahtanut mitään, niitä oli vaan liikaa yksinkertaisesti. Kumpa tää loppuisi nopeasti. Minutes remaining. Crack shot. No repulsausnurkasta. Minulta puuttuu repulsaa. Ei sulla ole sattunut repulsaa. En ole kattonut esiin. Hei, taas sinne. Nippu, nyt nopeasti koode ja kuntaanko matsi loppu. Ai silläkin oli se, mutta en ole. Just, menetin se snipun sammuttaa yhtään tappos. Jei! Joku nuijaukko vaan tulee ja voit mut saattaa nolla. Ei kyllä mennyt nyt lakkaan. Ei, olisi pitänyt lakata aikaisemmin. Me otin turhaa 3 kuolemaa, kun yritin saa kooreen kunto. Ylivastiin huonoin. Vittu, minä olisin saanut koodeen 0 tai 1. No hei, 6 ja 11. No, se on niinku minun normipeli. Äskeiset koodeen plussat menikin sitten sinne. Mm.
niin yleensä tuppaa. Minä en voi saada mitään viihdyä vaihtamatta. Joo. Onpas tuo armori oudon näköinen, kun nuo luoditkin värjääntyy punaiseksi. Olkapää armoriksi nipuu luodit. Mä en enää oikeesti tunnista sen uutot kentät, kun sulla on tuo erinäköinen ukko. Itekki oli vähän silleen, äntsä, ei minun kyllä tuommoista, ai niin, minä vaihoissa. Fiesta. Siesta. Jas, minulla on siinä, jolla on repulsor. Mitä sinulla on mitään, se on tyrkkeli. No se nyt ei oo mikään ollu. Vittu paska talousos. Kai niilläkin on singoja varovasti siellä. Snipuit ja singot tähtää sinne ylös. Mie sain sen singoja. Minulla on snipuja tää hammer. Varo siellä hammereakin nurka takan piilossa. Mihin mies pääsi? Jahas. Kilkkämään sillä niiterillä. Ei, se tuli takaa. Onks se vielä mukama? Saa alhaalla ensi on. Parossa on Sinkon maassa. Ei täällä ole sisällä shokrit, jos sä en halua. Mikä? Shokrit, se sähkö. Joku tappoi koko tiimi, vetäis overkill. Pysy minun lähellä, mulla on ihan täys nipu, jos mä sitten kuolen, niin jonkun on saatava nämä panokset. Joo, tulee lentämään. Ei, mie kuole. Nyt se on se snipuumissa 20 panosta sen mun ruumiin luo. Me mietiä paljon siihen jää, olisiko siellä nyt 12. Vittu, en kereä. Mut hei, saimme KD hyvin plussan. Se sai valoa miekka. Täällä on maassa yksi ylimääräinen valo näkyy. Missä?
Ai mit sinko, mä sinko, mä sinko, mä sinko, mä sinko, mä sinko, mä sinko. Kyllä hito hyvät kamat, mutta ei pärjänny siinä. Se on pien porukka. Paras kyllä nuo se tyyppi. Ei vittu voi ottaa noin kaukaa. Omaa kävi hoitaa loistava. No kun mie repulsorissa siihen sain siltä sieli pois. Mä naps vaan ja se oli siinä. Hyvä, hyvä homma. Perfect. Jostais niputtaa. Multi puree pulsar sinne. En suosta menee sinne, josta on pusnippuun. Mie tiiä jo mistä. Laitat jo hei hei. No, saatiin toisen. Siellä on nyt siinä koja valomia. On näkee toisaa valomia. No, mie on kuollu. Me päivänäsi paskoilla sen nuja miehen viedä. No vittu. Tuo palloase on kyllä yks perse. Meni vihaan sitä. Se on paska, jos käyttää itse ja se on hyvin vittu, jos sitä käyttää vihollinen. Varo sieltä pusingol tänne. On varuilla, jos nää puuista, jos piiloo takas. Varo. Aha, niin, siellä on se nipukin. Nyt mä laitan valoa paljon. Ja se tuli taas takaa. No nyt tos nipu. Oto paskas nipu. Jahas. Skeve. No miltä sä oot sähkösnipu, jos haluut vaikka? Minutes remaining. Nearing victory. No. Enemy there. Tämä on valmiin päin. Missä päin? Ah, siellä, joo. Vastet aivan toista taistelua. Kaksi lähitaistelua asetta, niin se menee hyvin. Voi vittu, ei tällä voi osua noin hyvin. 13. En kerennyt olevina lyö.
No niin. Sain viimeisen tapon tossa. Mieko oli just sen jälkeen, kun peli loppui. Pelastin henken. Lisää juotavaa. Tätä tästä vielä iloks kääntyy. Toisikin aloittaisi parvekkyä. Jup. Joo. Otin just samaa se iltalääkkeenkin. Joo. Onko tuo, mikä sulla on tuo visiiri käytössä, niin onko tuo se smoothie koldi, missä ei näe ollenkaan niitä kuvia, että se on se koko kultana? Joo, on se se erikoiskypärä. Kokonaan. Niitä on niitä visiireitä, on eri tekstuurisia, niitä on sellaisia, missä on sellaisia pieniä, jänniä, kuusikulmaisia kuvia, joita näkyy. Näkyy sitten sellainen ihan kokonaan smoothie, missä ei näy niitä kuvia, että semmoinen kunno silleen. Joo, en tää katso tuossa alkujutussa, näkyykö siinä se. Fiesta! On toi täysin smoothie. Joo, niin se näyttää. Hei, snipu. Hävisin, koska mulla oli vaan huonomaan. Just saatana, että oli sivusta. Sä sais nipuun. Se ei kun nuija. Miten vihollisen nuija ei ole minun nuijan läpi ja minun nuijaa eteen mitään? Me enää heti, että on tällainen nurkkaajantiserveri. Vittu, en kerennyt näitä. Hyvä. Sä oot kostettu. Let's get to skewering. Kaksi pistoolia. Vittu jee. Hyvä kitti, moi. Miten nää voi kolkata mut täysiltä sielleiltä yhdestä? Mie en ymmärrä tätä. Siis mun sielit ei oikeesti ollut tänään koko päivänä oikein. Nyt mulla on nyt se hetki, että mie jään nurkka, mie en lähde yrittämään enää. Mie hyväksyn se fakta, että nää on liian kovia tyyppejä. Te voi olla snekele liian kovia tyyppejä. Hui saatana, se olikin siinä on.
Skeveri ja hammeri. Just piilo pitäis löytää nopeasti. Ei näille maha ei yhtään mitään tulpaa tai niitä okay, palloa. Okei, saisi käyttää tota. 3-5. Mies pangaa tänne paskaa nurkkaa koko ajan. Täällä ei oo mitään suojaa. Target spotted. No vittu. Eh. Miksi minua kiusat? Enemy halfway to victory. No ei vittu, kun tulee kolmesta suunnasta näitä äijä. Ei tässä ole mitään järkeä. Ei mie sano, ei siis... Nää on liian kovia äijä, nää levot tähän mitään. Tuo sit leijaamaan nurkkaan taumia ja ottaa kuolema. Tää Paul Killin saa sen. Myös jos nyt double-killi, niin melkein saisi KD:n tasoa. Siulla ei mene hirveen huonosti. Ei jumala, että se tulee taas takaa, se äijä. Ei vittu voi olla mahdollista, kun saa eestä jonkun melkein tapettua. Nyt sinko saa. Miten tuo on mahdollista? Yhdellä kolkkauksella tappoi. Ne on tappunut minulta ainakin kaksi kertaa yhdellä kolkkauksella. Sehän siis tosta vain yksi kolkkaus, ei mitään muuta. Kolme nuijaukko. Mitä tää pelillä on? Niillä yhden kerran nuijalla tulee kolme isku. Mikä helomalla oli nuijat samaan aikaan? Vittu. No taas kaksi pistoa. Ei vittu voida minun tuurilta. No vittu sit tulee taas se saatana paska. Mie saan tää palloa sen, mut kun ei tää minun käytössä ei tää. Ei. Miten nuo osuu tolla, mut ite ei? Sitä miekki aina nyt, kun siihen käytät sitä. Palomiekka ja toi... Aha, no sit se tuli saatana. Nää pelaa niin hyvin yhteen, ettei toisto. Eihän mie sanoin, ei. Ei vittu oo mahdollista, että me tappaa. 10-16. Meidän huonommalla on 3-15. Siitä tuli rankas hävi. Kiitos.
piilopaikka ei vaan löytynyt. Tää on vähän siitä huono kenttä, että täällä pääsee minnekään kämppimään, se ottaa kuolemia. Ennen mikä perit jonnekin nurkkaan piilossa, kun on tiimille haitaks, ja ottaa 100 kuolemaa. Mm. Sano mitä antako yhden snowscopin ja yhden killjoin. Noscope kertaa 2, double kill ja kirjo. Hyvä puoli vai huono puoli? Huono. No, ei se tarvitse kuin yhden tankin tälle puolelle, niin se on siinä. Ei saa repulsoida. Sun pitää muistaa käyttää sitä, jos joku yrittää kulkuna osu päälle. Pystyykö sinä alkaa kulkua? Kyllä, siis se voi heittää tankin kirotkoon sillä. Saat siellä mitään muuta hyvää talossa? Kyllä nyt niin hyvät aseet, ettei nuska. Joo, joo. Parempi, että vähän riskejä. Sinko ja palloasetti. Joo, ei sinkoja missä nimessä tuhlataan autolla. Hei, mihin sen tapo? Mies saa assistit. Double kill. No ainakin tuo vihollinen on tuommoille paremmat power-upin, ei ole niin paha mieli. Get eyes on the field. Yksi ase näistä. No, panokset loppu. Meillä on vihollisia, meillä on kulkuneuvo mulle punaassa. Ja... kaksi ja yksi, ihan kova. Sieltä tulee snipua ja... mikä vitu rifle tää on? Pulse karpine ja stalker rifle. Ei vittu ne snipuuttaa hyvin. Näköjään hedun ampuu. Ei näillä, nää on taas tällä nettiin. Ei maha, ei mitään. Eperi, jos tarvit kulkuneuvo, niin tuolla chopperi. Oot sä nähnyt niitä? Minuun päin juoksaa joku tuolla avoimella. Varmaan ilmestyy tänne toiseen puoleen.
Mielä kai vie. Mikähän tuo omaan tappu? Omaa kolehan tappu. Our ammo reserves are low. Tää palkkille. Vittu, yksi ja yksi. Molemmissa on yksi. Keverissä ja snipussa. Mistä vittu sitä ampuu sinua snipulla? Mie en näe ketään. Ne on tuolla miusta vasemmalla. Mie en voi merkata, mutta tosta merkistä vasemmalla. Päästä voi itse. Osuu yhdellä. Tuo on kyllä niin paskat aseet, meikä lähtee tää. Takana kirjaa. Sama taas, ei voi olla mahoa. Tismalleen sama. Aa, saan assisti heti jotain tyyppiä pommilla, niin joku ampui sen. Se on nuija. Me lähden nuijin. Varo se, jos savahti nuija nurkka. Ei voi olla. Niin siis. Täällä on mitään tuossa ajaa. Onks tossa estä mitään? Ei. Kissan korva tyyppi tappu, mut valomekka. Valomekka vai yksin tästä parempi nuija. Okei, sillä on kaks lähitaistu asetta. Heittiks joku... Pommilla minun. Mikä toi siis sinä olisit, kun heitti pommi sinne kyytti? Minä sain sen tässä nipun. Hyvällä spämmin puolella ilmestyy ihan kohta kulkuna. Jos sä mut se snipun tyhjäksi, sä otat sinun takaa lentokone. Joo, tää on tyhjä. Missä? Tossa. Joo, mie otan se. Ei vittu, tääkin jää ottaa sitä. Vittu se sais. Minun yks pati snipus.
sides. Mitä oli toisen aseen? Kiitos. Sain hämmeri. No se tuntuu loppuun sinne reflitin kokkuun. Sä oot reflitin kokkuun häviöstä. Ja kaksi lähitaistelua sitten, jee! Yeah. Odossa no kaksi tyyppiä tulee ylös. Jes, mies ääns. Sä täyväs nipuukin sieltä. Tervetuloa jäs lahjaksi. Tänne tulee sitä parempi... Mikähän se on? Siellä löysit tankin jo. Ei, tää jumitu tää peli tähän samaan kohtaan. Ei! Minulla ei ole käynyt sitä tuon tankin kanssa kiinni. Ei, minä haluan lopettaa tätä. Siis toi vielä pelit menossa. Ja just oltais voitettukin. Kyllä. Tekis mieli ottaa se tankki, mihin haluu menettää minun. Hei, tää näyttää sut tän lopussa. Todennäköisesti antaa sulle ne pisteet. Sen takia menin tätä vielä suleikkaan. Käynnistän tässä sitten uudestaan, kun... Nyt pitäis olla turvallista käynnistää uudestaan, se laskee... tämä piste. Yleensä sun skorea ainakin minulle näyttää. Todennäköisesti se, jos se... tallentaa sen... pilvitallennuksena, niin todennäköisesti se jätti sulle ne skoreet. Joo. Nyt se katkoi striimin. No, nyt se on taas. Eli ei saa ottaa tankkia tuossa kentässä. En tiedä, kun välillä se toimii hyvin. Se on vaan... Ja se on aina toi sama suora, missä jää jumi. Kyllä, mutta minulla ei ole ikinä käynyt sitä toltankilla. Minulla on käynyt plasmatankilla monta kertaa. Mikä juttu tuossa? Juttu ymmärrä. Sano muuten heti, kun siinä itse spartusta tarvii tiinviten. Joo. No. Pysty joinassa. Ai niin ei pysty. Ei jostain syystä ei pysty joinassa. No se jotenkin pukaa se tunnistaa, että sinä olet mun kanssa partus, vaikka se et ole. Nyt jos se ei toimittu limitille. Okei, okay, mä siinä. 4. No niin, nyt on 2/4. Kokeillaan ja toivotaan parasta.
Joo. En tiedä mikä siinä on. Taas se vittu jumittu se tankki. Ja oikeastaan nää niin... Muistais minun, että me pistäis, että me poistan ton kokonaan ja asena sen SSD:lle sen. Niin muistasin se, muistuttaa. Jos se poistus se ongelma. Sitä on nyt siirretty useamman kerran, niin se saattaa olla jotain pientä bugia. Ei se mäkäs siitä tankistokin, niin kun se minullakin juttu, se tankki. Mä en ole koskaan siirtänyt tätä peliä mihinkään. Lisäksi minulla on Steamin kautta ja sinulla on Xboxin kautta, niin kyllä se on tuossa itse pelissä joku ongelmaton tankki kanssa. Mut sit kun vihu saa sen, niin se pystyy kyllä menee vittu ei sun taas. No siis siinä on chanssi. Jos siinä on vaikka 10% chanssi jäätyy, niin se on aika pieni chanssi, mutta ei sitä silti halua tästä riskiä, että itse jäätyy. Jep, eli tästä lähti aina kun menee tankiin, niin minä vaan heitän siihen pari granua, että se tuhoutuu. Tai sit ottaa, että sä pysyt siinä aloituspaikassa, että lähden liian kauas, et mene sinne suoralle koskaan siihen. Se lukitsee sut yhteen vähän kentästä, mutta voittaa jäätymisen. Kuulostaa siltä, että mulla on sniippuu. En tiiä. Mie juoksen tein vaan kuin pitkään tossa alussa. Joo, mie on loppu puuttu, se on jossain ties missä. Haloo mies. Aha. Kahdesta ampustettu. Taas palomies. Nonni. Ei haittaa. On, mien on nähnyt ketään aikoja. En kerennyt enää karkua. Minun yrittää kun snipuli ihan jossain minun verran snipuuttaa. Ei taas valoa miekka. Mies pottasin sen, yritä päästä sen lähelle. Perfect. Zapped him good. Jossain siinä se oli ellei oma totta. No kuollui. Hävisi just valomekka vastaan valomekka taistelu jostain mystisestä random syystä asiaa täydellisesti kuitasu. Valomiekkaa takas, mulla on aivan hirveet kamaa. Ei kerennyt, ei enää vaan nähnyt mitään. 4-3. No ois sulla 6-1 tilaa. Mitä se valii? No scope. 6-0 parempi.
almost out of ammo, Spartan. Ammo reserves depleting. Halfway to victory. Yritti mennä ottaa aseita, niin kuoli sen takia. Taas sammu tää peli. Mä käyn kohtaamaan. Let's find us some sammu peli. Tää. Sammu peli. Nyt se on jostain muusta kyllä kiinni. Siis en tiedä mikä siinä on, mutta... Viimeiskin oli ihan sama, se jääty silloin se kerran tankilla ja sen jälkeen se pyrkäs sammuille. Hän mei nyt tuota aukaisettua Xbox-sovellukseen ja... Pääsikö täällä muuttaa? Eli hallinta. Down. Hello, in with the crashing. In my sights. Keep him away. Watch my back. Kuuluuko se nyt? Joo, kuuluu toki. Tänk sisältyy työntäisiin, mut minä olen ladannut sitä. Kyllä. Minä vaan etin. Täältä ei pääse katsoa tota. Onko sulla nyt joku ongelma sen näytöohjelman käsiä, koska yleensä sä sanoit, että se näytöohjelmista oli kiinni. Nearing victory. Minä uskon, että se näytöohjelmista on ollut koko päivä. Se ei tapahdu millään muulla kuin tällä halolla. Millään mulla peli ei se ole. Jos tämä vaan kuormittaa enemmän kuin mitä se on viime aikoina muuta pelannut. Ei pitää kuormita, kun toi... No esimerkiksi Apexi kuormittaa samaan verran. Eli prosenteissa. Ja sit tuota... Tuo Marvel's Avengers pelaa Ultralla, niin... Tää huutautuu näyttis täysin koko ajan. Ja se ei... Infinitessä ei huua lähellekään täysin. Mä en pitäis kokeilla laittaa tuosta toi... Oli ihan tyhmästä kohdasta, joka on puskee verille ihan kilsa pääs naamaan. Joo. Kokeilla. Mä otin omat... Omat tuota... GP on ollut maksimissaan 59 asteen tässä pelissä. Ja sit se on ollut kuitenkin... Enää kokeilin Avengersin, niin se on ollut maksimissaan 72 asteen. Ja sen näkään lämmöistä apkiin.
Joo, mutta jos toinen sen kuormittaa enemmän näytön, että toinen CPU, niin sehän voi olla, että käy kotyhaa riittää huolta. Niin, mut siis... Victory. Avengersissä näytöohjaa huutaa koko ajan täysin. Nyt mie laitoin tohon perus gaming modeet on... Näytöohjaa, nyt mietin ne omat... Omat kokonaan pois. Mie katsoin netistä aika monella ongelma, että crashaa. Ensimmäisenä oli just, että pitäisi korjata tiedostot, mutta Xbox-sovelluksella ei josta korjata tiedostot vaihtoehto, että se on vain Steamilla. Loistava. Ensimmäinen vaihtoehto jostain sitten oli, että korjaa tiedostot. Sitten sen jälkeen oli just kaikki, että katsoin, että on uusimmat ajuurit ja... Niin, minä en tiedä muuten, onko tämä tullut ajuureet tuohon, että se voi olla... Peli muuten päättyi, pääsit siihen liittyy kotiin. Pääsen. Onko sun se striimi päällä? Se näyttää jotenkin oudolta nyt äkkiseltä. Ei oota nyt miettiä, mistä se johtuu. No. On automaattisesti koku sanoi minulla siihen ikkunaan ja vaihtanut sen. Joo. Kaikki valmiina. Joo, kyllä mitä jälkeen tämän poistan ja... Poistan asennuksen ja laitan latauksen sen uudestaan. Aiot sen pelataan me... Nyt mie olen sitä kampangia auki, niin mie lataan se Steamista. Ai niin, niin... Sieltä se ainakin korjattu. Niin, niin, sinulla ei siis ole sitä kampanjaa kuitenkaan siinä paketissa. On, mut mie en ole ladannut sitä. Niin, niin, niin. No jos sinä aiot pelata sitä kampanjaa, niin silloin tietenkin sinä joudut ottaa ton verran se, mikä sinulla on nyt. Mutta jos sinä et aio pelaa sitä, jos sinä et pelaa vaan multiplayeri, niin silloin Steam kannattaa. No ainakin toistaiseksi multiplayeri. Eihän voi sen tästä toisen kautta pelkän sen kampanjaa sitten. Tai en tiedä. Ehkä se päästää sinut siihen kampanjaan, vaikka se olisi Steamista ladattu, koska Microsoftin kautta sinä pelaat sitä kuitenkin. Niin, se voi muuten on. Minulla ei ole mitään ilmoitettua toimia, vähän epämääräinen. Minkin minä laitan Steamista lataukseen tänään sen. Poistan tosta sen ja... Ettei siellä mikään, minä en jätä kahta sen takia, ettei vahingossakaan tule mitään ongelmia. Minkään mun pelikaan ei ole ongelmia kuin tän. On puoli. Ei hyviä kulkuneuvoja. Yksi OK-assa. Ei oo hyviä ase. Ammo reserves depleting. Kuhlasin kaikki panokset, en osunut kehekään. Kolme panosta osunut tankki, mie saan sen tankin HP:t nollille, mut mie saan tappoi. Nyt mulla on pelkkä plasmarifle sitten. Ja on mulla tietenkin näitä pommeja. Joo. Missä on kyllä? Ei. Minä mun shieldit poistanut viholliselta, mutta minä en saanut se helttiä poistanut paskalle plasmaa sellainen. Se kerkesi tappaa, mutta vaikka se oli shieldit nollulla. Se kerkesi ne hämmöt vasta, kun se shieldit oli pois. Enkä näy tekee mitään. Perfect. Perfect.
No se mä edes päivän, eli ainakin kolme ukkoa näin siellä. Double kill. Ylhää varmaan te kuo. Ihan sitä varmaan, että se kuo. No nyt kuo. Posti. Hyvä. Tuolla. Target spotted. Mistä ne on? Tuo meidän puolella. Ei kun siellä mikä vähän aikaa oli meidän puolella. Jäljellä. Ei, koska tämä puu kolme kerralla, mulla on kaksi panosta jäljellä snipuusta, tai tässä sähkössä snipuussa, ja sitten loppuu ilmoittelu. Sain sentään yhden pois, hyvä. 9-3. Hmm, ihan hyvä. Lasketaan se. Aha, se tuleekin tuo. 94. Nyt joku hyvä ase. Jes, tää on nyt hyvä ase. Vittu, sillä oli tuo pommi. Sää repulsarilla molemmat pois, mut se heitti pommi vielä niskaan. Vittu. Nyt menee huonosti. Täytti vaan ampu tällä skeverillä, kun toi menee toi yks konoin nokakin panoksi. Tuossa on valo ehkä, minkä me spottasin. Juoksepa sillä päähän sillä toisessa päässä on vittu lossi. Ei kolkanut taas. Ai kolme äijä kerran.
Hei, Snipu. Enemy halfway to victory. Itse kaksi Snipu. Gained the lead. I couldn't have done it without you. That is literally true. Killing spree. Oh, did you see the look on their face? Loppumiekka käskee ja aseetta vihollisten keskellä. Koko maa haisto. Siellä, missä me oltiin vähän aikaa. Missä on kaikki kulkunen. Ruumilla on ihan hitommonen arsenaali. Niillä on kaikki kamat, haulikot, singot, valomirat. No vittu ku ei se. Oliks tässä tykit? Paras kaupu. Eikä. Se selvis se tyyppi. Mä mun singon meillä ne kuoli siihen. Vittu, siellä olis valomi. Siellä sai. Aita sehän mä jää yläpuolu vissi. Joo. Enemies on me! Ei, en sanoo ku yhä. Sä on varmaan tyhmimmä tapo ikinä. Se tyyppi vaan jäis seisoo siihen, mihin... Mihin tuota, me oli heittänyt pommi siihen sanan säkeenäti maahan, se jäis seisoo siihen. Jäi kokeilemaan, miltä se tuntuu. Ja takaisin. Jee. One minute remaining. Remaining. Aha, sitä jäi takaa. Mä se hae se sieltä pois. Ei jumalauta, sillä oli vielä tuota. 22-12. Yhdestä no, pakosta kiinni, että oltais häviitty. 45-44.
Tain on kahdesta, koska onhan tasapeli olemassa. Olisiko tullut Tai? En tiedä, voiko näin lähteä kasaan. Sen me ei tiedä, että kaikki kaikkea vastaa pelissä ainakin tulee jatkoaika. Ja veikkaan, että tässä otetaan millisekunnissa kumpi tappaa ensin. Ei, kyllä se olisi aika loppu, niin aika loppuu silloin sille väliin. Koska nythän se oli siis aika loppu, eikä siitäkin, että kumpi saa viimeisen tapon. Koska kummaltattiin, millä ei ollut 50. Mm. Perfektis 1. Double killi, snipe, bomberi, reversa, guardian angel ja sharpshooter. 50% akkuras, aika hyvä. Nyt oli kova akkuras. Ilma oli 30. Yleensä minulla oli jotain 15-30 väliin, mutta nyt tuli puolet. No, minulla oli 13-5 kooda, niin mä olen hyvin tyytyväinen siihen. Ei sinullakaan huonosti mennyt. Ei, 22-12. Puolet meidän tiimitapoista. Sillä meni oikeastaan ihan hyvin. No meni. Nyt meni ihan hyvin. Ja nyt puotti nuo kellot. Lämmöt nous. Ensinnäkin. Ja prosentit nous. Nyt kellot on pienemmät, teho on vähemmän. Mutta ei sitä niinku, ei tässä huomaa tässä pelissä esimerkiksi sitä, että... Niin, ja parempi se on enemmän ottaa vähemmän teho kuin se, että se on epävakkaan sammuilla se näyttys. Onko ensin tälläkään pelillä, niin et se ei huomaa tätä eroa. Mulla on aivan hirvettämät, aivan hirvettämät. Vittu sivutappo. In a hail of gunfire. 1-1. Double kill. Granaatilla! Se on tämä pivakki, jolla mulla nykyään. Me rupeaa tekemään double killille granaatilla tässä mapissa. Joo. No kaikki siihen sitä saas. Tuu yksin, ei kaks. Mulla ei se. Mitä hitto? Simmolla kai voittanut niitä. Tuntuu, että viholliset pelaa ihan hitoa, mutta jotenkin meidän tiimi vaan kestänyt mukana. Mie nimittäin en ole kestänyt yhtään mukana. Oot siihen mielellä. Kaksi Gravity Hammeria. 3 ja 3. Joo, mä oon koskaan pulsoren pystyssä puolittautumaan. Ja yhdellä on 8 ja 1. Sanoja, jos maistu. No vittu, en mikä näin tekee mitään. 3 ja 4. Täytää ihan koko ajan hitoa hyvää tiimipeliä. Oh,
se vaan mulla siellä täällä haukkaa. Assisti tuli. Eri puutelma on sen ne haluu. Repulsor acquired. Boom block. Ei mun kaku on. Ei saa myös paskoja asioita. Mekin mut ihan urakal singapanoksi takasen ja pulsorilla. Missä oli jotain nyt jonka näissä saa, mikä on mukaan noin huono puuri. 5-6. Taas sama tässä. Okei, se näy niinku jo tutkassa ees. Se oli sen verran kaukana. In my sights. Ei vittu näitä aseita. Mie kohta oikeastaan näissä missä aseita. Jotenkin vittumainen kenttä, pieni. Jos et mies saa kunnon aseita. Ei minullakaan mitään hirveän hyvää ollut aikoo. Nyt mies saan just valomekan noita sivuun. Tulivat nulloksi kuolema valomekan käes. Target spotted. Ei, mies saa vaan noita vitun assisteja koko ajan. Minulla on 6 assistia. Tehän ne haittaa. Hyvetti kaikki minun tapoa. Kyllä minä mieluummin assistia otan kuolema. Hyvetti koko ajan minun tapoot. Mä en yhtään tapoa, minä toisessa pääsi koko kenttää. Odottaa, että tulee. Taas assist. Niin miekin saa assistia, minä olenhan tyytyväinen. Parempi se, että myös saa haastista, kun se ei omaa kuolla. Koska jos omaa kuolla, niin koko tiimi kärsi. Gravity hammer is up. Ei vaan vittu kuole, ei millään. 6-9, 8 haastista. Ei vittu noita aseita. Ei, minut tapettiin sillä paskalla palloa aseella. Me niin pihaa tuota asetta. Silleen pärjää valomeikalla, silleen pärjää pistolla, silleen pärjää nyrkillä ja kädepulsorilla. Vittu, jos tää sähköpistoli tulee vielä kerrankin, mie unis täältä vitu gameplaya, vitutta. Ei se sähköpistoli... 4 vai 5, 6 vai 7 kertaa vitu perekki. Joo, mutta ei se sähköpase oikeesti niin huonoa. Se 70, jee. 8 assista. Se olisi ollut 15 pois, missä on tappaa kaikki raossa. Assisti on ihan hyvä. Ei minun harmista assisti tyhtä. U-blokin mies saa siitä, kun me kimmutin granaatteja singopanoksiin takaisin. Se yksi ampui singolla 2 panosta, sitten se ampui panoksen, me kimmutin se takaisin. Sitten se lattaa, että se singo ampui panoksen, me taas kimmutin takaisin. Joo, nyt tää aika väsyttää niin paljon, että pakko vissi mennä nukkuun. No, huomenna taas joutaa. Joo, en tiedä. Ollaan yhteyksissä tilanteesta.
Joo, katsotaan monet siihen päästä. Juu. Postin Fireteamista, niin et päädy mukaan peliin. Laita tosiaan viesti, niin katsotaan sen mukaan. Joo, minä katson mistä tuosta minä lähdin pois. Tuolta ja noin. Joo. Ei mitään, palaat. Joo, ollaan yhteyksissä. Joo, moi. Moi. Fiesta. Thank you.